Berliinistä ne on tullut tänne. Ketkä? Jauhujuhu ja osa sen jengistä. Mikä jengi? Natsijengi. Mitä ne täällä? Ne aikoo kostaa. Sen peos mun kuolema. Saatana. Kyllä mä kostot näytän. Älkää te vittuilko. Missä se jauhoja nyt on? Keltaisessa talossa. Selvä! Joo, kiitti tiedosta! Koska me muuten lähdetään sinne Jerusalemiin? Mä vihaan juutalaisia. Mä syön juutalaisia aamiaiseksi. Mennään ensi pääsiäisenä.
Sick! No. Hyvä tietää, että te olette täällä. Mä käskin se tuon keltaiseen taloon. Tota me näis tarvipaa. Läh mene tai delaat. Crusher.